pitäisikö nousta. Löytyy tämmönen ihan hieno. Mikäli suojaisa rakennus, missä on tulipaikka ja laveria ja muuta, mutta kamppeet on kyllä ihan märät edelleenkin. Kello on 5 aamulla. Kai sitä pitäisi lähteä ylös tästä. No niin, taas mennään. Vähän oli taas hias lähti, kun tuntui, että kaikki on hukassa. 43 minuuttia siitä, kun kello soi ja tuntuu, että ei halua herätä, niin ollaan tien päällä. Ei kun 41. No niin. Sitten taas mennään. Paltamo. 11 yli 6. K-kauppa, joka on auki ja vähän vajaa 4 tunnin päästä. Pitäisikö ottaa? Alkaa olla vähän lämmin. Ei varmaan tarvitse takkia enää. Oli tosiaan kaikki kamppeet ihan märkiä. No okei, siis kengät ei litise ehkä ihan yhtä paljon kuin eilen illalla. Sitten käännetään tästä vasemmalla. Tuolla Ollin luona ranta. Jos ollut kotaa. Siellä taas Perttu nukkuu. Ei mennä. Mutta oli hyvä valinta. Missä mä olin, saankin nukkua yksi. Ja oliko Alo sitten jossakin pukukopissa vai missä, mutta ei ainakaan siellä mikään lie taukotupa, kota, suojaisa tila. Ei se vissiin tupaa ollut, se taisi olla vähän niinku puoli avoin ikkuna. Ja niin. 13 senttiä. Laitetaanpa ehtikö Karmini siihen mukaan kohta. Se vasta palaa mukaan jälkeen. No niin, sehän näyttää kivalta. Näyttää vähän sitkuttamaan ja kun se just mietin, että vähän sen vasemmassa polvessa ja oikeassa akillesjänteessä tuntuu pikkusen. Ei mitään kipua, mutta niin kuin aikaisemminkin sanonut, niin niitä kannattaa kuunnella, jos ne yrittää sanoa jotakin. Nyt rauhassa. No ehti se Karmini 14 prosenttia. Tuossa olisi ollut hiekkaa. Tuospa vettä. Ja mistähän sitä saisi vettä? On sitä vielä, mutta ei mitenkään liikaa. Huomenta aurinko. Nää ois taas suora. Ristijärvi jääpi taakse. 36 kilsaa tälle päivälle. Eilähän matkaa tuli 611 kilsaa. Tuolta noin Kouvolasta Verlaa siirtymään mukaan lukien ja 580 ilma. Siltä rakennettu 1968. Aika leviä. Se on ihan kohtuullisen leviä pienarki, mutta sekin on taas täynnä kaikkea paskaa. Näistä kato noissa päädyissä lukee joskus. Sitä ei tuossa päädyssä ollut, mutta siellä aiemmassa oli. Sitten me lähdemme kohti Hyrjyn salamaa. Tuosta menisi vanha tie tuonne noin. Ei se aja. En mä tiedä, ehkä se vielä menisi näihin taajamissa, kun saati poiketa reitiltä. Mutta niin. Se kartan mukaan läpikäyttää se, eikä se edes puutu banderissa. Jokin sitä onkaan siinä. Hyrjyn salmi 25 kilsaa. Mennään sinne. Täällä on siltakerho yksi kontribuutio. Möykkysenjoen silta. Kattokaa kuinka upia. Se jo ajanut. No, sitä paitsi kun jo täältä, niin saa hyvän näköalan sillalle. Ja tuossa on sitten muutaman kilsan päässä toinen silta, mikä on piirretty tähän parkkouriin. Eli tältä tieltä pitää poiketa vähän sen tuohon oikealle ja ajaa tommonen vastaava vanhan tien mutka kautta parkkipaikka. Veikkaa, että ihan kaikki ei välttämättä huomaa sitä. Mutta jos huomaa, niin hyvä. Ja täällä sitten on se parkkourin pätkä, mikä pitää ajaa tosta. Kun näette, niin viiva menee tosta oikean kautta. Eli ei tykitetä tonne vaan. Mennään tänne, missä on lähes uutuuttaan hohtava parkkipaikan merkki. Ja upea vanha asfaltti. Oi, kun on nättiä. Ja silta,
jalka on vähän koholla. Joo, vanha kunnon kivipaala. Oi. Ja muistakaahan muutkin ajaa tätä kautta. Omapahan mäkipää idekään. No tekis kyllä mieli kuvitella, että se tarkoituksella tehdään. Mutta en oo varma, sieltä näkee. Tai ei oikeastaan näe, mutta se voi kysyä sitten. Tää nyt hiastaa aika paljon, kun ois voinut vaan tykittää tätä suoraa tietä muuten tänne ylämäkeen. Just mietin, että niin jostakin pitää löytää vessa, että pääsee vähän tyhjentämään. Niin tässä oli niinku näin lähellä tietä yhtäkkiä. Tässä on sitten yksi niitä viime hetken muutoksia ykkösparkkouria ja se oli piirretty tuonne. Ei ole mäkipää huomannut, että tässä on tasoristeessa siirretty turvallisemman paikkaan. Sillä että mennään niinku kohti suoraan raiteiden yli tai raiteita vastaan. No ei nyt ihan, mutta melkein enemmän kuin mitä se oli tuolla. Katsos niin, mennään aika vinoa. Kappa tuo on turvallisempi näin. Siitä tuli sitten niitä viimeisiä muutoksia. Ihan pari päivää ennen starttia. Tuolla pohjoisempana on tehty toinen samanlainen. Sen se oli huomannut, mutta tämähän ei ole vielä päivittynyt edes OpenStreetMappiin eikä tällä Google Mapsinkaan. Mutta toki kansalaisen karttapaikassa oli. Päästiin soralle taas viimeinkin. Tää on aika hyvää soraa. Ja sitten vois syödä eilen Kestillä Seolta ostettu aika arvokkaan sämpylä. Tuossa on ollut se toinen tasoristeys, mikä oli korjattu jo aikaisemmin. Siirretään tuolta kauempaa. Jos on rautatiessä mutka, niin tuosta ei ole kovin hyvä näkemä tonne vasemmalle, eli tonne eteenpäin. Jaa. Tää olikin valtiontie. Ei ole vielä vaihdettu. Maantie päättyy kyltiksi, tuo vanha yleinen tie päättyy kylttiin. No tuo ei äsken tosiaan näyttänyt valtiontieltä. Oli vähän ehkä sen verran isoa intosoraa täältä. Ja oli äsken nyt vähän jyrkkää nousuakin. Mutta sehän ei sano, etteikö valtiontiellä voisi olla. Ollaan Hallan tiellä. Se on mustutettu tää yhtä sämpylää jo aika monta kilsaa. Yrittänyt syödä silleen, että sylyypi sitä vähän sen pehmentäessä suussa. Auttais ruoasulatusta ja näin. Niin. Ei vaan mennä sylykää tulla kovin paljon. Pitäisikö juua enemmän? No totta hitossa pitäisi. Mutta samalla kun miettii tässä, että pitäisi juua enemmän, niin taas kusettaa. 73,5 kilsaa tänään ajettu ja 3 on käynyt kuseella jo. Ja kohta varmaan 4 sitten. Se ei varmaan niistä tasapaino heittää sitä poronpyllyä. Josta tulikin mieleen, että ensimmäinen poro nähty tuossa ihan joku pari kilsaa sitten. Ei kerinyt kaivaa kameraa, kun tämmönen alamäki. Ei sen puoleen kyllä minä tiedä, minkä näköisiä porot on. Ilman, että tarvii kamerasta tarkistaa. Ehkä teki. Kihinuti. Me käymme piston tuolla vanhalla terva- ja tarpatti tehtaalla tuolla ja jatkamme sitten tuolla. Täytyy silta paino rajoitu 9 tonnia, sillalle matkaa olikohan 7,8 kilsaa. Ei mulla niin paljon ruokaa ja varsinkaan vettä enää ole. Pitäis onnistua. Meillä on Halla-ukon muistomerkki. On se sitten Hallan talokin siellä. Tää on mahdollista. Jos on, niin siellähän on käyty aikaisemmassa rutkassa aikana ennen kuin Pekka niitä ajeli. Täällähän on tuttuja. Moro! Tämähän näyttää kivalta. Tästähän sitä sitten käyttää molempia käsiä, niin ei rikon renkaita. Pitää tässä nyt vähän pikkosajelua kuvata vielä. Aha, vähän liikkuu nää pitkoksessa. Onneksi eivät ole liukkaita.
Mitä vittu? Niin, onkohan Ruskossa ollut ennen Pitkousia? Mä en muista. Täällä aletaan päästä perille. Joo, saapa nähdä mitä tässä tulee. Menneekö sitä reittiä mitä on aikonut. Jos ei jos vähän riippuu siitä, että